Joo, nyt tässä kävi silleen, että me oltiin tehty neljän tanssitaiteilijan voimin tämmönen mun mielestä tosi hieno apuva kuoro tänne valtuuston kyselytunnille. Me luultiin, että täällä voi esittää kysymyksiä ja tää hieno apuva kuoro oli siis Tanssintalon puolesta tehty tällainen niin kuin ääniteos. Tuolla käsiteltiin niin isoja kysymyksiä ja kokouskäytännöt oli näköjään sellaisia, että me ei pystytty tekemään sitä. Pystyttekö te tekemään sellaisen niin kuin kuiskaavan demon tässä edessä siitä? Joo, joo, asetutaan aika sitten ja sitten keskellä. Minä ihan hiljaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.